Vantaalla ollaan ja mennään Nilfiskin tiloihin tutustumaan ammattimaisiin painepesureihin ja imureihin. Nilfisk on perustettu 1906 ja ensimmäinen imuri lanseerattiin jo 1910. Nykyään Nilfisk on kansainvälinen pörssiyhtiö. Alalla on tapahtunut viime aikoina paljon. Sami, paljon tuotteita. Mistä me lähdetään liikkeelle? No me oikeastaan voitaisiin katsoa ensin rakennusimurit tästä näin. Että ei mitään, lähde esittelemään mulle. Tässä nyt meillä on kolme vaihtoehtoa. Imurithan on nykyään luokitellaan kolmeen luokkaan, pölyluokkiin L, M ja H. Eli L low, M medium ja H high, eli mikä on niiden suodatuskyky, kuinka hyvin ne suodattaa sen lihan, mitä niillä siivotaan imuroidaan pohjassa. Just. Tässä on Attixin 44 L-pölyluokan laite. Eli meiltä täältä löytyy iso astia, pölypussi ja hienojakoista pölyä imuroitaessa suositellaan käytettäväksi. Sitten täältä löytyy pääsuodatin, joka on pestävä. Kestää siis myöskin märkä imurointia. Okay. Se on peruspölyluokkaan L. Eli huonepölyt, muut vastaavat vähemmän vaaralliset pölyt. Rakennustyömaalla ei enää tänä päivänä pölyluokkaa L-laitilla saisi toimia. Et siellä vaaditaan vähintään pölyluokkaa M. No mitä sillä M-imurilla sitä saa imuroida? No M-pölyluokan imuri on sitten jo rakennustyömaalla niin kuin siihen betonipölyyn ja muuhun tämmöiseen perusrakennustyömaalle soveltuvaan imurointiin hyvä laite. Meillä on nyt tässä Attixin 965, mistä löytyy kaksi imuaukkoa M-pölylle ja H-pölylle. Eli sitten kun mennään oikeasti, halutaan suojella itsemme ja keuhkojamme, niin silloin vaaditaan H-luokkaa. No niin, sitten meillä on tässä myöskin Attixin 44, eli tämän L-pölyluokan sisarmalli H-pölyluokkaan soveltuva laite. No mikäs näissä sitten on eroa? H-luokan imurissa siellä on kaksoissuodatus ja sen kanssa saa imuroida vaikka asbestia. No katsotaan, mitä nämä on syönyt. L-pölyluokasta löytyisi pääsuodatin. Täältä löytyy sitten vielä lisäksi koteloituna. Täältä löytyy kaksosuodatus ja hepasuodatin, mihin saadaan jäämään kaikki ihmisille haitallinen pöly. Suodatukselta on paras, mitä on. Lähes kaikki rakennustyömaalla syntyvä pöly on haitallista tai karsinogeenistä, eli syöpää aiheuttavaa. Lainsäädäntö tiukentui vuoden 2020 alusta, joten vahva suositus on hankkia ainoastaan H-luokan imureita. Me voidaan kokeilla tämä. Haluatko kokeilla? No anna tänne. Joo. Nyt Sami kaataa lattialle jokaiselta työmaalta tuttua hienojakoista ja vaarallista betonipölyä. Tommi imuroi pölyn talteen, jonka jälkeen tarkistetaan, mitä kone päästi läpi ja missä kunnossa ovat suodattimet. Vielä viimeistely suulakkeella, jolla saadaan pintaan tarttuva tiukka pieni pöly pois. Sitten me voidaan katsoa, että vielä todellakin jäi tänne laitteeseen sisälle. Poistoilma-aukko. Kaikki on siellä koneessa, siellä ei ole yhtään tullut ulos. Totta. Meillä on suodatinkin vielä niin kuin uusi. Imurit on nähty, sit hypätään pesureiden kimppuun. Kyllä me mennään. No, eli painepesureitakin löytyy monen eri käyttökohteeseen. Kyllä, siis ammattikäytön koneita, mitä meillä nyt on tässä kaksi kappaletta, on kylmävesipesuri ja kuumavesipesuri, niin käyttökohteen mukaan löytyy monenlaista, että löytyy isompaa ja pienempää. Ennen kaikkea veden määrä on se tärkein tekijä, eli vettä täytyy tulla läpi, että homma sujuu. Paine irrottaa lian, mutta sitten jos se likastetun saada pois, niin se on se vesi. Ja tarpeeksi vettä. Kyllä. Käyttömukavuus on yksi iso tekijä myöskin. Meillä Nilfiskillä käyttöergonomiaan on panostettu hyvin paljon. Muun muassa letku pyörii kahvassa, myöskin jopa paineellisena. Samaten liipasin toimii vahvalla etusormella, eli on miellyttävä käyttää jopa koko päivän. Työkalujen vaihtaminen tapahtuu pikaliitoksen kanssa. Voidaan sitä hetken päästä katsoa käytännössä, mutta hyvin simppeli vaihtaa. Me voidaan mennä käytännössä kokeilemaan tämä homma, mikä ero näissä laitteissa on. Mennään tuohon pesuhalliin kokeilemaan. No niin, arvottiin työkoneet. No niin, kyllä, joo. Kuten oli puhetta, niin pienellä kotikoneellakin pystyy pesemään, mutta sitten kun sitä pesua halutaan tehdä joutuisesti, niin täytyy sitä vettä tullakin. Mutta katsotaan nyt ensiksi, miten pienellä kotikoneellakin saadaan pestyä auto. Ensin Sami pesee pienellä valovirtaan liitetyllä kotikoneella. Tämän jälkeen vaihdetaan kunnon järeään pesuriin. Ja ero on selvä. Näytti muuten menevän puolet nopeampaa, että onhan toi nyt selkeästi tämmönen urakkamiehen malli.
Suuresta vesimäärästä ja hyvästä ekologisesta veden lämmityksestä on hyötyä erityisesti talvella. No niin, nyt me saatiin se vesihuhtelu tehtyä, niin nyt se, mistä mä puhuin, niin Nilfiskillä työkaluja vaihtaminen, eli Nilfiskillä se on helppoa. Pikaliitoksen kanssa niin se on muutama sekunti. Ei paha. Ja täytyy sanoa, että vaahdon tuottokin on erinomaista. Kotikäytössä kyllä tämmöinen pienempi pesuri näemme ihan hyvin toimii. Kyllä sillä kotona sen henkilöauton pesee, mutta sitten kun aletaan pesemään ajoneuvoyhdistelmiä ja isompia kaivinkoneita, niin kyllä työkalut ei tule ammattikäyttöön, että saa homman sujumaan. Tänään mä opin sen, että työmaan puhdistamisessa pitää olla oikeat laitteet oikeassa kohteessa.